No niin, tervehdys kaikille ja nyt tämmönen aiheena, kun KHL:ssä jokerit joutuivat tosiaan nytten karanteeniin lievä koronatapauksia ja asetettu ja seuraavat otteluiden siirtäminen myöhempään ajankohtaan. Herää kuitenkin kysymys, että olisiko niin kuin järkevämpää pelata KHL aikaisemmin vaatinut jokereita pelaamaan ottelunsa Venäjällä Pietarissa ja halli olisi valmiina ja sitten myös Diman on Riikalle samaa Venäjällä nämä ottelut, että onko sitten tämä korona olisi niin osa ongelma, että se suljettaisiin liigan sisälle silloin tämä ongelma. Kannattaisin tätä vaihtoehtona, että saadaan pelit pelattua, koska onko tämä nyt sitten kauhean hyvä, että sitten niin kuin karanteenia jatkuvasti ja tietenkin se on kuin vaneille ja itsekin sitä, tietenkin se on kova pala, se voi olla vaneille kova pala, että sitten pelit siirtyy Venäjälle. Et silloin täytyisi olla jokereiden valmis tarjoamaan kausikorttilaisille vaikka se Viasatin maksupaketti sitten loppukaudeksi. Semmoinen koodi vaan sitä kausikorttia vastaan, millä saa sen Viasatin loppukaudeksi käyttöönsä sen totaalin kokonaisuudessaan sitten. Että se olisi tietenkin taas yksi vaihtoehto. Että tämmöinen nettikausikortti olisi sitten tämä Viaplay Total. Total tai sitten niin on semmoinen paljon hinnallisesti ero kyllä olisi sitten ollut Sportin puolella. Että se on mikä sen Totali ja sitten tämmöinen niin kuin vaihtoehtona tarjottaisiin. Ei tietenkään hyvä, että vanit kokoontuvat jonnekin isompaan ravintolaan, niin sekään kauhean välttämättä hyvä asia ole, että sitten tulee niinku tartuntaongelmaa, että jos on kotona pienissä ryhmissä, niin se on parempi tuommoinen liikin, että nettikausikortilla, niin se olisi tietenkin, ja Venäjälle näiden pelien siirtäminen olisi ratkaisu tähän koronaongelmaan. Itsellä oli aiemmin ollut ideana, että niin kuin olisi niin kuin, että pelata näitä pelejä, että pelattaisiin kaikki KHL-pelit Helsingissä, mutta se olisi tietenkin paras, mutta se vaatisi pitkää suunnittelua, ja, mutta toi olisi niin kuin paljon järkevämpi, olisi tietenkin, että Jokerit ja Dimanon Riika siirtys Venäjälle pelaamaan kokonaan just kotiottelunsa, että se olisi, niin kuin, se olisi ihan järkevä ratkaisuna tämä. Ja jos tulee nyt tätä karanteenia, varmasti tulee vähän väliä uutta karanteenia ja THL joutuu jatkuvasti tekemään. Onko tämäkään nyt sitten kovin järkevä vaihtoehto, että niin kuin joudutaan, että sillä niin kuin pysähdyksessä toiminta vähän väliä, että ei tästä niin kuin mitään hyötyä tämmöisestä. Että KHL aikoo pelata ne pelit loppuun, myös runkosarja ihan normaalilla kaavalla, niin järkevää olisi, että sitten joukkue, niin Jokerit enemmän on Riika siirtys sitten Venäjälle kokonaan pelaamaan, että anteeksi vaan, jos joku nyt tästä suttuu, mutta kannatan tätä vaihtoehtona, että saadaan ne pelit jotenkin pelattua. Että se olisi kuitenkin, että mitä tuolla voidaan lisätä oikein, että ei ole mitään hyötyäkään tietenkään, että altistetaan sitten pelaajat ja muita ihmisiä sitten ja tämmöisellä ja sitten tämä katsomapula on tietenkin, että se olisi niin kuin tämä Venäjällä valiteltu katsojamääristä sitten Hartwall Areenalla, että se on KHL-alinta, mitä Jokereilla, että sitten niin kuin tämän koronarajoituksien vuoksi, että Venäjällä sitten voisi niitä vaneja ehkä enemmän, kun se on hallinnassa se tauti. Tai se on suljettu sinne, se on vähän niin kuin maan sisälle sitten vähän niin kuin se tauti, vähän niin kuin saatu
kitkettyä. Tietenkin se on hyvä, hyvähän se tietenkin, että Venäjälläkin tolleen, vaikka niitä voi jotain ihmisiä kuolee ja näin, mutta se tulee immuuni. Sitä voi jossain vaiheessa siitä taudista tulee immuuni kuitenkin, että se tulee, ihmisiltä tulee vastustuskyky siitä tautiin vastaan, että se jossain vaiheessa käy näin, se tauti muuttuu vähän niin kuin lunssaa, että siitä tulee immuuni sille. Immuuni, niin se on jotenkin hyvä, mutta mä en tiedä, että Suomessa se varmaan, se vaatisi aika paljon. Paljon, mutta näillä, mutta en osaa tuon enempää nyt sanoa, että kyllä se niin kuin järkevänä niin kuin ratkaisuna olisi tämmöinen, että näiden siirtäminen sinne ja yhtä olisi tietenkin näitä. Joo, mutta ei siinä, laittakaa tosin kommenttia tuohon videon alle ja kanavaa tilaukseen ja tilatkaa muut somekanavat, yritetään tässä liveäkin tehdä välillä, että analyysin merkeissä, mutta en tällä viikolla nyt enempää tule muuta kuin tämmönen lyhyt nyt tämmönen vähän niin kuin tästä koronan, mikä nyt jokereissa on, että mikä sille voisi olla tämmönen järkevä ratkaisu jokereille tämmössä sen tilanteessa. Tietenkin mä en pysty vaikuttamaan tietenkin jokereiden tilanteeseen, voimme tietenkin tehdä videoita näistä ja näin. Ja se on keskustelua aiheesta, että tämmöisen aiheen tai niin kuin tämmöisen vaikean tilanteen selvittämiseksi ja mitä te tekisitte tämmöisessä tilanteessa ja mitä ratkaisuja tällaisessa tilanteessa olisi, että saadaan pelit kuitenkin pelattua, mutta ei tarvitse kautta pistää pois keskeyttää tai lopettaa sen takia, että olisi niin kuin järkevämpiä ratkaisuja. Että. Kiitos kun katsoit ja siihen kanavaan tilaukseen ja tykkäystä videolle ja vaikka jaat, pistä jakoon ja moi.